Hi, this is my first ASMR video. A friend of mine asked me to record my voice in Finnish, reading stuff, so I decided to make this public, just for funsies. If you know what ASMR is, please give me feedback. So I'm going to read some stuff from Wikipedia in Finnish. Tervaleppä. Alnus glutinosa on leppien sukuun kuuluva kesävihanta lehtipuu. Puun nimi viittaa luultavasti sen lehtiin, jotka tuntuvat hiekan tahmeelta, kuten tervakin. Tuntomerkit. Tervaleppä kukkii jo ennen lehteen tuloa, yleensä kun säät ovat talven jälkeen alkaneet leudontua ja terminen kevät alkanut. Tällöin maassa on yleensä vielä lunta. Kukinta tapahtuu Suomen etelärannikolla tavallisimmin jo maaliskuun lopulla tai huhtikuun alussa, pohjoisempana myöhemmin. Pohjoisimmilla kasvualueilla vasta huhtikuun lopulla. Tervaleppä on muiden koivukasvien tapaan tuulipölytteinen. Heti kukinnat ovat pitkät roikkuvat kellertävät norkot ja emikukinta on käpymäinen. Siemenet kehittyvät kevään ja kesän aikana ja varisevat alkusyksystä. Tervalepän lehti on tahmea. Tervalepän silmut ovat keväällä tahmeat. Puu tulee lehteen Etelä-Suomessa toukokuun alussa, pohjoisempana hiekan myöhemmin. Lantto- ja typpäkärkiset lehdet ovat pyöreämmät ja vähemmän sahalaitaiset kuin tervalepän sukuisella harmaalepällä, jonka lehdet ovat suippukärkiset. Tervaleppä on kasvutavaltaan puumaisempi ja suurempi kuin Suomen toinen leppälaji harmaaleppä. Tervaleppä kasvaa yleisesti noin 15- poikkeuksellisesti jopa 30 metriseksi. Sen tunnistaa myös harmaalepän kuorta tummemmasta kuorestaan, jonka vanhalla puulla paksuuntuu kaarnaksi. Suomen suurimmat luonnonvaraiset tervalepät kasvavat etelärannikolla hemiboreaalisella kasvillisuusvyöhykkeellä. Levinneisyys ja kasvupaikat. Tervaleppä kasvaa kosteissa ravinteikkaissa lehdoissa, saaristoissa, jokien poronvarasilla sekä järvien rannoilla. Tervaleppä kestää hyvin hetkellisiä tulvia. Kostealla ja aurinkoisella paikalla siitä voi Etelä-Suomessa joskus kasvaa todellinen jätti. Tervaleppä kasvaa Suomessa runsaimmillaan maan eteläosissa, jossa sitä tapaa lähes kaikilla vähänkin kosteilla paikoilla. Vaikka se on erittäin yleinen Etelä-Suomessa, se harvinaistuu selvästi heti Keski-Suomessa ja lähes harvinaisuus Oulun korkeudella. Joitakin yksittäisiä esiintymiä on tavattu kuitenkin jopa Lapin maakunnan eteläosissa. Pohjoisimmallaan Rovaniemen korkeudella. Pohjois-Suomessa tervalepästä harvoin kasvaa paksua komeaa puuta, vaan se jää kitukasvuisemmaksi. Luonnontilainen tai luonnontilaiseen verrattava tervaleppäkorpi on luonnonsuojelulaissa määritelty suojeltava luontotyyppi, jota on jäljellä enintään 200 hehtaaria koko maassa. Tervaleppä kasvaa kaikissa Euroopan maissa lukuun ottamatta Islantia ja Maltaa. Välimeren alueella se kasvaa vuoristoissa, sillä se tarvitsee viileän lepokauden. Tervaleppä on Keski-Euroopassa yksi tavallisimmista lauhkeen lehtimetsävyöhykkeen puulajeista. Hyötykäyttö. Tervalepän puuaineesta on alettu kauniitensa vuosiksi arvostaa. Siitä valmistetaan muun muassa saunan lauteita, savustuspuruja ja
kitaroita. Seinäpaneelina se on myös suosittu. Saa tavallaan saantia 2 euroa, saat mustat kuivat oksat. Harmaaleppä. Alnus incana on koivukasvien, heipään ja leppien sukuun kuuluva pohjoisen pallonpuoliskon viileämmillä alueilla elävä puulaji. Harmaaleppä on saanut nimensä runkonsa ja osiensa harmaasta kuoresta. Se kasvaa monenlaisilla kasvupaikoilla, esimerkiksi rannoilla, metsänlaidoissa ja vanhoilla laidun alueilla. Harmaaleppä menestyy kuivemmilla mailla kuin tervaleppä. Kasvultaan se on usein pensasmainen. Harmaaleppä on tavallinen puu Suomen luonnossa ja sitä tavataan lähes koko maassa. Ulkoasu. Harmaaleppä kasvaa pensaana tai puuna. Yksi runkoinen se saattaa kasvaa 15–20 metrin korkuiseksi. Ja sen kuori on läpi elinkaaren vaalean harmaa. Puu voi elää 60–100-vuotiaaksi. Latvus on karkeamainen ja runko sileä. Vihreät ja soikeat lehdet ovat 5–11 cm pituisia ja 4–8 cm leveitä. Kukinta tapahtuu varhain keväällä. Kukinnat ovat 5–10 cm pituisia, vaalean ruskeita norkoja. Myöhään syksyllä emikukinnat kuivuvat 1,5 cm pituisiksi ja 1 cm paksuisiksi käpymäisiksi siemeniksi. Harmaalepän siemenet ovat ruskeita 1–2 mm pituisia ja niitä ympäröi ohut siiveke. Pulla on laaja ja monihaarainen juurista. Juurimukuluissa elävä Frankia sienibakteeri pystyy sitomaan typpää ilmasta puun tarpeisiin. Harmaaleppä ja tervaleppä ovat Suomessa ainoat puulajit, jotka antavat lehtiensä pudota vihreinä, koska niiden ei tarvitse varastoissa lehdissä olevia typpiyhdisteitä. Suomen suurimman harmaalepän ympärysmitta on 178 senttimetriä. Levinneisyys. Harmaaleppää tavataan Euroopan, Fennoskandian, Ranskan ja Saksan itäosien, Italian, Kreikan, Bulgarian pohjoisosien ja Venäjän länsiosien rajoittamalla alueella. Aasiassa harmaaleppä kasvaa Kaukasuksella, Siperiassa, Kamtsatskan niemimaalla ja Japanissa. Pohjois-Amerikassa kasvavat harmaalepän alalajit Amerikan harmaaleppä, Alnus incana subs rungosa ja Alnus incana subs tenuifolia, joita pidetään joskus omina alalajeinaan. Suomessa harmaaleppä kasvaa Ahvenanmaalta eteläisiä rannikkoseutuja ja Lapin pohjoisosia lukuun ottamatta koko maassa. Puu viihtyy parhaiten kakkipitoisilla ravinteikkailla ja kosteilla mailla. Harmaalepän Suomessa laajan levinneet alalajit on nimirotu etelän harmaaleppa Alnus incana subs incana, jota tavataan kautta muun, ja Alnus incana subs collaensis, kuolan harmaaleppä, joka esiintyy Lapissa. Harmaa ja tervalepän risteymä on tavallinen Etelä- ja Keski-Suomessa. Tavallisimmat Suomessa tavattat liuskalehtiset muodot ovat incana subs incana bla bla bla. Sulkaharmaaleppä, hapsuharmaaleppä. Kuolemanharmaalepän lehdet muistuttavat tervalepän lehteä, mutta niiden käljet eivät ole sisäänpäin kääntyneitä. Liuskalehtisissä muodoissa sulkaharmaalepän lehtilavat ovat lähes sileäreunaisia.
rapsuharmaalepän sahaloitaisia. Uudeltamaalta ja Pohjois-Karjalasta on löydetty punaharmaaleppiä, joissa lehtiluon alaosa on punainen. Puutarhakäyttöön levinneen mukkuraharmaalepän runko sisältää runsaasti visamuodostelmia. Riippaharmaalepän oksat riippuvat riippakoivun tavoin. Elinkaari. Nopeakasvuisena ja sopeutuvaisena puunaharmaaleppä leviää nopeasti uusille alueille. Lisääntyminen. Harmaaleppä on yksikotinen, eli yksilö pysyy tuottamaan yhtä aikaa sekä hede- että emikukintoja. Kukinnot ja kukat ovat yksineuvoisia, eli heteet ja emit kasvavat helikukinnoissa. Kevyet siemenet kulkeutuvat laajalle alueelle tulta ja sulamisvesien avulla. Siementen avulla tapahtuvan lisääntymisen ohella harmaalepän laajuudesta tekee hyvin juuri- ja kantaversio. Harmaaleppä on pioneeripuulaji. Tuholaiset. Harmaaleppä kuolee lahovikaisena tavallisesti 50 ikävuoden vaiheella. Lahoamista aiheuttavat käävät, erityisesti lepänkäävä, tolkäävä ja pakurikäävä. Lepänlehtiä tuhoavia hyönteisiä ovat lepänlehtikuoriainen, leppäkemmi ja muita tuholaisia ovat raetekärsäkäs, puuntuhoaja, lehtisiipiset, isoleppäkirva, korukirvat ja äkämäpunkit, erityisesti lepän äkämäpunkki. Hirvet ja muut nisäkkäät eivät tavallisesti syö lepän lehtiä, sillä lehtien sisältävät alkaloidit aiheuttavat kitkelää makua. Samasta syystä leppä näyttää säästävän monilta koivua ja haavaa tuhdelvilta syönteisiltä. Käyttö. Harmaaleppää käytetään metsänhoidossa suojuspuuna. Hyvänä kasvupaikalla se kasvaa nopeasti ja tukkipuuta siitä saadaan 30 vuodessa. Tuoreena puuaines lahoaa helposti, mutta kuivuttuaan se on kestävää. Sahatavarana se on kaunista vaaleaa puuta, mutta runsaat mustat kuivat oksat alentuvat sahatavaran saantoa aivan kuin tervalepälläkin. Pyyt ja liito-oravat syövät sen norkoja ja lehtiä, vihervarpuset ja urpiaiset siemeniä. Tikat kovertuvat pesäkonsa mielellään harmaalepän pehmeään puuhun. Luonnon monimuotoisuuden kannalta harmaalepä on tärkeä puu, sillä sen elinkaari on lyhyt ja se tuottaa nopeasti lahopuuta. Kotitaloudessa harmaaleppää käytetään polttopuuna. Sitä pidetään parhaana puulajina kalan ja lihan savustamiseen. Puutarhassa harmaaleppä soveltuu nopeakasvuisena suojuspuuksi hitaammin kasvaville puille. Harmaaleppä parantaa maaperää ja kestää hyvin leikkaamista. Vaivaiskoivu on koivukasveihin kuuluva kasvi. Se on paljon muita koivuja pienempi, mistä sen nimikin johtuu. Vaivaiskoivun nimi Lapin murteessa on kieli. Vaivaiskoivu on esiintymiseltään maailman pohjoisin koivulaji. Alalaji Betula nana kasvaa lähinnä Pohjois-Euroopassa ja Venäjällä Jinikselle saakka. Sekä muun muassa Grönlannissa ja huippuvuorilla. Alalaji Betula nana exilis kasvaa Yhdysvaltojen pohjoisosissa ja Koillis-Aasiassa. Eteläisimmät esiintymisalueet ovat vuoristoissa muun muassa Skotlannissa ja Alpeilla. Suomessa se kasvaa koko maassa, mutta Lapissa yleisempänä. Pohjoisessa Suomessa laji kasvaa soilla ja metsissä, etelässä vain soilla. Tunturipalli ja kallovaivaiskoivu
Koivu kasvaa yleensä jopa kilometrin korkeudella merenpinnasta. Vaivaiskoivu ei kasva metriä korkeammaksi, sen kokoluokkaa on muun muassa varpo, suoprosu ja pienipensas. Lehdet ovat pienet, pyöreät ja nyhälaitaiset. Vaivaiskoivu voi risteytyä sekä hies- että räjähdyskoivun kanssa. Tunturikoivun perimässä saattaa olla vaivaiskoivua, vaikka se katsotaankin hieskoivun alalajiksi. Risteämät tuottavat huonosti jälkeläisiä. Vaivaiskoivun lehtiä syövänä tuholaisena esiintyvät metsäpohjamittarin ja tunturin mittarin toukat. Rauduskoivu on koivukasveihin kuuluva lehtikoivu. Se esiintyy luontaisena laajalla alueella Euraasian pohjoisosissa. Rauduskoivulla on valkoinen tuohi ja sahalaitaiset kolmion- tai neliönmuotoiset lehdet. Sen puuaines on tiivistä ja sopii hyvin sekä polttopuuksi että puusekanteihin, esimerkiksi huonekalujen valmistukseen. Koivusta saatavaa lyhytkuituista selluloosaa sekoitetaan paperiteollisuudessa havupuuselluloon paperin laadun parantamiseksi. Koivun muillekin osille on mahdollista käyttää tuohitöistä rohdusvalmisteisiin. Ulkonäkö, koko ja lisääntyminen. Rauduskoivun lehdet ovat kiiltäviä, kaksoissahalaitaisia, karvattomia ja kolmiomaisia. Runko on paksu ja rosoinen. Rauduskoivu on kooltaan suurempi kuin hieskoivu ja tulee yleisesti 25 metrin pituiseksi. Pisimmät Suomessa mitatyt yksilöt ovat olleet lähes 40 metrisiä. Rauduskoivun nuoret vuosikasvaimet ovat karheapintaisia, hieskoivun sileitä. Rauduskoivun riippuvaoksaisesta muotoa nimitään riippakoivuksi. Nuoren rauduskoivun tuohi on valkoista, mutta vanhemman puun rungon tyviössä muuttuu mustakaarnaiseksi ja halkealle. Raudus- ja hieskoivun erottaa kesäaikaan lehtien muodosta. Rauduskoivun lehti on kolmio tai neljä, kun taas hieskoivun lehti on pyöreämpi. Raudus- ja hieskoivun sanotaan risteytyvän keskenään, eikä ne muutenkaan ole helppoa erottaa toisistaan, sillä hieskoivu on monimuotoinen. Kromoosomien tutkimus on osoittanut, että rauduskoivu on diploidi. 2N on yhtä kuin 28, kun taas hieskoivu on tetraploidi. 2N 52, jolloin risteytyminen ja hybridisoituminen on harvinaista. Rauduskoivu kukkii lehtien puhkeamisen aikaan. Etelä-Suomessa tyypillisesti toukokuun alussa. Kukinta-aika riippuu lämpötilakehityksestä ja vaihtelee suuresti vuodesta toiseen. Rauduskoivu kukkii noin viikkoa ennen hieskoivua. Kukat sijaitsevat nurkosissa, heidän nurkat ovat pitkiä, harvoja ja rikkuvat alaspäin, eminurkat puolestaan lyhyitä, tiiviitä ja kasvavat pystyasennossa. Rauduskoivu on yksikotinen ja tuulipölytteinen. Siemenet kypsyvät heinä-elokuussa, kun kasvukauden lämpösumma saavuttaa 800 vuorokausiastetta. Rauduskoivussa tulee siemeniä 1600–88 000 kappaletta 4 metrillä, eli aika paljon. Vaihtelu on suurta alueelta ja vuodesta toiseen. Suuren siemenmäärän takia rauduskoivu on pioneerilaji, joka leviää nopeasti kasvipeitteettömille maille. Se on ollut ensimmäisiä lajeja, jotka levittäytyivät hiekainen jälkeen paljastuneille alueille.
Rauduskoivu voi lisääntyä myös suuttuvasti vesoista, kun vanhan puun kannosta nousee uusia alkuja. Tämä on kuitenkin harvinaisempaa kuin hieskoivulla. Metsätaloudessa rauduskoivua lisätään sekä luontaisesti jättämällä hakkualle siemenpuita ja muokkaamalla maata, jotta siemenet voivat itää, että tarhalla kasvatettuja taimia istuttavalla. Visakoivuja lisätään kloonaamalla vartetuista taimista. Levinneisyys ja elinympäristö. Rauduskoivun luontainen levinneisyysalue on Eura-Aasia. Etelässä raja kulkee Pyreneiden vuoristossa ja jatkuu Venäjän kautta Mustameren läpi Aasiaan. Pohjoisessa rauduskoivua esiintyy suunnilleen 70 leveyspiirille asti. Levinneisyysalueen itäraja vaihtelee eri lähteistä sen mukaan, miten aasialaiset koivut on luokiteltu eri lajeihin ja alalajeihin. Joidenkin mukaan levinneisyys päättyy Uralle, toisten mukaan jatkuu kaukoitään saakka. Rauduskoivu on tuotu Pohjois-Amerikkaan koristekasviksi. Yhdysvalloissa se on levinnyt paikoin luontoon ja se on pelätty syrjäyttävän kotoperäisiä lajeja. Siksi se on luoteltu haitalliseksi vieraslajiksi 4 osavaltiossa. Rauduskoivu menestyy parhaiten keski- ja ravinteisillä kasvupaikoilla. Metsätyyppiluokittelussa parhaan koivun kasvupaikkoja ovat lehdot sekä keenkaali, mustikka ja mustikkatyypin maat. Toisin kuin hieskoivu, joka pärjää myös märillä turvemailla, rauduskoivu ei selviä vähähoppisessa ympäristössä. Käyttö. Metsätalouden suhde koivuun on vaihdellut vuosikymmenestä toiseen. Koivu on aina ollut tärkeä polttopuuta ja vanhin raaka-ainetta, mutta 1960-luvulla sitä pidettiin havupuumetsissä lähes rikkaruohona. 1980-luvulla sen monipuolinen käyttö lisääntyi. Koivun kuivu on lyhyttä ja sen sekoittuminen pitkäkuitisen havuselluun parantaa paperin laatua. Puusepän työssä koivu on suosittua huonekalujen raaka-ainetta. Esimerkiksi Alvar Aalto on suunnitellut monia koivuhuonekaluja. Tummakuviosta visakoivua on käytetty sekä huonekaluihin että pienempiin käyttö- ja koristeesineisiin. Rauduskoivu ja hieskoivu ovat kasvutavaltaan varsin samanlaisia, mutta rauduskoivun rungon laatu on parempi ja puuaineksen tiheys suurempi, kun rauduskoivu myös kasvaa nopeammin, varsinkin ravinteikkailla mineraalimailla. Metsätalous on keskittynyt juuri rauduskoivun lisäämiseen. Koivu on tiheää puuainesta, joten sen lämpömäärä kuutiometriä kohti on suurempi kuin muilla puulajeilla. Siksi se on suosittua polttopuuta. Suomessa on perinteisesti käytetty myös koivun kuorta eli tuohta, josta on esimerkiksi valmistettu koivutervaa eli dököttiä. Myös saunavihtaan käytetään lähinnä rauduskoivua. Hienoimmillaan pienen rauduskoivun alaoksia. Britanniassa taas koivun oksia on käytetty hevoskilpailuissa tekemässä pensasesteistä tiheämpiä. Ksylitolia eli koivusokeria valmistetaan pelkistämällä koivun sisältämästä ksylaanista saatua ksyloosia. Koivun jälsikerrosta on käytetty hätäravintona pettuleivän tapaan. Koivun mahlasta saadaan makeita juomia. Lehdistä voi tehdä yrttiteitä. Nuoria lehtiä eli hiilenkorvia voi syödä tuoreena tai keitettynä. Koivun kuorella on laksatoiminen ja diureettinen vaikutus. Kuoressa on runsaasti betuliinihappoa, josta tutkitaan mahdollisuuksia hoitaa syöpää tai hiviä. Koristekasvikäyttö on jalostettu useita lajikkeita, kuten riippakoivulajike. Koristepuina käytetään myös eräitä
alkujaan luonnosta löydettyjä harvinaisia muotoja, kuten pirkalankoivua, loimaankoivua ja tailainkoivua. Koivu ja muut lajit. Koivun juuret ovat syvemmällä kuin männyn ja kuusen, siksi samassa metsässä kasvavat lajit eivät niin paljon kilpaile veden saannista. Koivun latvus on harvaa ja päästää runsaasti valoa metsäpohjaan. Siksi koivujen alla kasvaa monenlaisia heinää, ruohovartisia kasveja ja varpuja. Aluskasvillisuus tarjoaa ravintoa hyönteisille, jotka puolestaan houkuttelevat koivumetsään monenlaisia lintuja. Koivu muodostaa sienijuuria useiden sienilajien kanssa. Tunnettuja ruokasieniä ovat kantarelli, karvauslusku, koivuhapelo ja koivun punikkitatti. Koivun lehtiä ja silmuja syö yli 500 eläinlajia. Näihin kuuluvat hirvi, metsäjänis, teeri, riekko ja erilaiset myyrät ja monet hyönteiset. Tuholaiset ja taudit. Hirvi ja myyrät vaurioittavat nuoria koivuja. Hirvet voivat talvilaidun avuillaan tuhota nuoren koivukan kehityskelvottomaksi syömällä ja tallaamalla taimia. Tunturin mittareiden massaesiintymiset ovat tuhonneet paljon koivuja Lapissa. Ruskotäpläkärpänen aiheuttaa koivutukkien laatuvikaa, sillä sen toukot syövät itsensä nuoren koivun latvuksista juureen saakka ja koivu kasvattaa syöntin jälkeen ruskoa ja solukkoa, mikä näkyy sahatavarassa. Monet sekoittavat sen visaan, jota se ei ole. Koivun ruosti ja koivun versolaikko ovat koivua, niiden tuhoavat sienitaudit. Rauduskoivulla aiheuttaa tuulenpesäsienien kuuluva tahprenina betulina. Pakurikäypä esiintyy erilaisenä lehtipuilla. Suomessa useimmin koivuilla. Koivukulttuurissa. Koivu on ollut Suomessa pyhäpuu ja lauduskoivu on Suomen kansallispuu. Juhannukset ja ovenpienet koristellaan nuorilla koivuilla. Koivu ja tähti on Sokertoperksen tunnetuimpia satuja. Sen lähtökohtana ollut Tapeleksen sukutarina on paimennettu Muhokselle, missä nimeä käytetään monin tavoin kotiseutuparinteen symbolina. Tunturikoivu. Tämä on varmaan viimeinen. On hieskoivun alajilaji, joka tunnettiin aiemmin omalla linnaan nimellä Petula Turtoossa. Tunturikoivu ei siis ole hieskoivun ja vaivaiskoivun risteemä, vaikka ulkonäkö voisi antaa aihetta luulla näin. Vaivaiskoivu kyllä risteytyy helposti tunturikoivun ja hieskoivun kanssa. Tunturikoivu on pensasmainen puu. Talvilaidentuvat palot syövät tunturikoivun lehtiä ja nuoria oksia. Monet hyönteiset esimerkiksi tunturimittari syövät sen lehtiä ja ankarat talvet voivat vahingoittaa lumen yläpuolelle jääviä osia. Levinneisyys. Pohjois-Euroopassa tunturikoivu kasvaa Skandien vuoristoissa Etelä-Norjasta Rujaan Jäämerelle rannikkoon asti. Suomen pohjoisosissa ja täältä Kuolan niemimaalle ja muualle Venäjän pohjoisosiin. Tunturikoivu on ainoa alkuperäinen puulaji Islannissa ja Grönlannissa. Suomessa tunturikoivua esiintyy runsaimmin Lapin koivuvyöhykkeellä Inarissa ja Enätekijällä. Etelämpänä se esiintyy matalien hapupuiden kanssa Lapin harvakasvuisissa metsissä Keski-Lappiin saakka, esimerkiksi Sodankylään. Etelämpänä sen korvaavat hies- ja rauduskoivu. Tunturikoivu kasvaa metsärajalta 300–650 metrin korkeudesta 980 metriin asti. Käyttö. Tunturikoivua käytetään runsaasti polttopuolella, yleensä aina puutunturialueen läheisyydessä. Rakennuspuuksi siitä ei ole, sillä sen